Kanta-Hämeessä sosiaali- ja terveyspalvelujen kustannukset olivat lähellä koko maan tasoa. Runsaasta perusterveydenhuollon käytöstä huolimatta niiden kustannukset olivat koko maata pienemmät ja ne myös kasvoivat koko maata loivemmin. Näyttääkin siltä, että alueella tehdyt muutokset ovat sekä parantaneet järjestelmän toimivuutta että pitäneet kustannukset hallinnassa. Vammaispalveluissa ja niiden kustannustasossa näkyy sosiaalihuoltolain ensisijaisuus. Palvelujen saatavuus on Kanta-Hämeessä monelta osin hyvällä tasolla, mutta saimme myös signaaleja niiden riittämättömyydestä. Sähköiset palvelut ovat tavoitteellisesti parantaneet palvelujen saatavuutta ja asiakkaiden tyytyväisyyttä. Alue itse arvioi lasten ja nuorten mielenterveyspalvelut riittämättömiksi. Myös aikuisten päihde- mielenterveyspalvelujen varhaisen tuen palvelut näyttävät vähäisiltä. Palvelujen yhteensovittamisessa on Kanta-Hämeessä otettu edistysaskeleita. Peruspalvelujen ja erikoissairaanhoidon yhteistyö näkyy muun muassa vähäisinä päivystyskäynteinä ja perusterveydenhuollon vähäisenä osastohoidon käyttönä. Koko perheen peruspalvelujen ja integraation tarpeesta saimme vahvoja signaaleja. Vaikka perheiden peruspalveluiden saatavuudesta emme varsinaisesti havaintoja saaneet, näyttäisi siltä, että perheiden tarpeisiin ei täysin olisi pystytty vastaamaan. Lapsia sijoitetaan kodin ulkopuolelle koko maata yleisemmin, myös kiireellisesti. Lastensuojelun avohuollon asiakkaiden määrä kasvaa ja niiden kustannukset ovat korkeat. Työttömien palvelujen paremmin toimivasta integraatiosta kertoo koko maata korkeampi työttömien aktivointiaste ja pienempi kunnan osarahoittama työmarkkinatuki. Kiitokset Kanta-Hämeeseen ja THL:n asiantuntijalle arviointiyhteistyöstä.